täällä. Useilla elämässä rundia. Mä näen joku Bernardin vittu blokkaa. Vittu näitä! Vittu! Vittu näitä maahan. Vittu! Voi vittu! 2 vitun lipastajat on kellei kuollut! Saatana! Perkele! taisto. 69 tehty! Täällä viedyn tuli. Mä tiedän, mutta tuolla Aalla tapahtuu asioita, joita ei voi sanoin selittää. Eikä näitä... Oli vittu 9 härkää ja 3 ekaan. Joo vittu tuli Bernardin pinnaan. Mutta mä hetkin keräillä itseään. Mistä näitä vittu? Mistä mua ammutaan? Eiku vittu, mitä he... Ai vittu, se on Jortikka! Jo, meines blüht ein kleines Blümela. Shut the fuck up. Vittu kun se tusautti mua. Keltainen on sitten ihan säkkilömpökkä kello eikä liiveä, mä oon dinkannut sitä sua päähän. Ja hei vittu, käytännön voitettu kierros. Äijät mökälöi. Oi Kato, vittu. nyt lähtee ihan varmaan seinille. Ota klikki valmiiksi, lähtee seinille. Ne taulut oli kauniita. Sääli et sä ees pikkaa vitun kuoraa. Mä ammun sua sitä vittu. Joo, mä ammun sut nyt. Pikku että safariverkko hirveen mukaan mitä voi vittu. En mä jaksa. Vittu mikä peli. Mihin sä plänttäsit? Ei ne Bernard enää sieltä tuu. Eipä. Ei ne Bernard enää! One versus one. Vittu legattu defaultissa. Ei mitä? Vittu vihu oli potti. Perkele. Aika varmasti. Mitä vittua? Yeah, we closed borders. Because sending Mistä us vitusta näitä kukkoja? All A sides. Go A fast, no mercy. Yes, yes. Yes. Yes, yes. Perse. Niin kuin överi. Tää Oo. vittua. Joo, GG. 3 molotovia siihen niin. Ikkunasta moralla. Moralla. Halo? Oh! Vittu sä olet Tero! Bolero, sieltä Freddy Fazbear. Otas nyt vittu se avikankaa vittu. Hassuttaa, ota kellolla. Herkää vittu! Ei mene molkkuun vähän. Kattokaa. Sä olet molopää. Have you fucked any bad bitches lately? Any black girls? Many. Unfortunately not. Plenty. Only the purple one. And with blue hair. No, stay away from blue hair. Mitä? Kuka saatana humo? Bernard. Kansainvälisten näppäimistöjen tuki. Juu. Okei. Ja. Kukku! Yksi tyyli ja soittaa. Esitellä on. Mitäs mies täällä on?
5. Samanlaista. Hupsista. En näe mitään. Ole mutta tuota Säkkäri. Nappula valmiina. Noin. Olin kyllä viime pelissä ihan medio Oditonkaan. Kyllähän toimii. Vika on ventissä. Haluatko Niin. nähdä? Last Katsotaan. vent. Mitä sä teet? Vika on ventissä. Vittu sä olet Keijo! Vittu tää oli näitä Tauno-momentteja taas, tää voi vittu mä sanon. Kato tätä! 4 HP. Mitä vittua? On se jumalauta se, että...